Vuonna 2001 MTV3 vaihtoi kanavailmeensä punasinisestä noppailmeestä uuteen ja monipuoliseen Novacon-ilmeeseen. Tämä uusi ilme oli monipuolinen ja hieno. Toisaalta 4 vuotta myöhemmin, vuonna 2005, MTV3 jälleen muutti ilmettään ja tällä kertaa se oli todella yksinkertainen. Miksi muutos tehtiin? Pitikö suomalaiset ilmeestä ja oliko ilmeen aikana erilaisia käänteitä? No, eikö hypätä takaisin parikymmentä vuotta? Oli lokakuu vuonna 2001. Maikkari oli juuri suunnittelutoimisto Novacomin kanssa valmistaneet ilmeen, joka vaihtoi kanavan kuvaa monella eri tavalla. Esimerkiksi 8 vuotta kestänyt nauhapöllö korvattiin lasisella pöllönsilmällä, joka pyöri jatkuutunnuksissa. Ilmeessä oli enemmän punaista verrattuna aikaisemman ilmeen siniseen, sekä muut erilaiset asiat, kuten itse kanavan sisältö, muuttuivat. Ilmeen musiikki oli myös monipuolinen. Kolmisointuinen musiikki muunneltiin erilaisiin teemoihin. Esimerkiksi kuulet leikkimielisen musiikin lastenohjelmien aikana, kun taas rock-teemainen action-musiikki kuuluu taas lauantai-action-elokuvissa. Ilmeen monipuolisuus tekee sitä todella hyvän, mutta tällä ilmeellä oli myös ongelmia. Esimerkiksi ilmeellä oli joskus visuaalisia ongelmia, kuten vaikka jatkuutunnuksien toistuminen, tai kuinka myöhemmissä vuosissa ohjelmateojen hieno näkyminen korvattiin todella yksinkertaisella ilmestymisellä. Vuosien varrella ilmettä päivitettiin erikoisversioiden kerran, mutta vuonna 2004 ensimmäiset kanavailmeen muutoksen merkit alkoivat tulla esille. Mutta ei kuitenkaan julkisesti. Nimittäin Marko Nyberg oli säveltänyt jo musiikkia Maikkarille yhdelle täyteohjelmalle. Tämä täyteohjelma oli MTV3 Flaxi, joka oli MTV3 Dating seuraaja. Tai no, olisi ollut. Todellisuudessa tätä Flaxia ei koskaan tullut televisioon, joten nämä musiikit lopulta jäivät turhaksi. Vai jäikö? Oli 16. kesäkuuta vuonna 2005 ja uutissivusto Broadcast Now kirjoitti artikkelin MTV3 ilmeeseen liittyen. Artikkelissa kerrotaan, että uuden ilmeen valmistaa brittiläinen suunnittelutoimisto Chemistry. Lisäksi artikkelissa kerrottiin, että ilme vaihtuu syksyllä. Artikkelin viimeinen paljastus oli ilmeen pääsuunnittelija, jonka nimeksi paljastui Graham McCallum. Hän oli tehnyt Maikkarille brändäyksen jo vuonna 1993, joten tuttuja ihmisiä oli mukana suunnittelemassa. Ilmeestä ei saatu enemmän tietoa ennen heinäkuun 4. päivää, kun ensimmäiset suomalaiset uutisartikkelit julkaistiin. Sinä päivänä artikkeleja tuli Kauppalehdestä ja Helsingin Sanomista. Kauppalehden mukaan kerrottiin, että uuden ilmeen tavoitteena on olla yllätyksellinen, lämmin, moderni ja tyylikäs. Uudistus oli laaja, sillä se käsittää muun muassa kaikki eri kanavatunnukset, uutistunnukset ja grafiikan, tunnusmusiikit ja MTV3 nettisivuston. Yksi muuttumaton asia oli MTV3 pöllönsilmälogo, joka pysyi ennallaan. Lisäksi kerrottiin syy kanavan ilmeen muutokseen. Virpi Kuntun Maikkarin AD mukaan MTV3-kanavaa kulutetaan suomalaisissa kodeissa päivittäin lähes tunti. Kuukaudet tuli lähemmäksi ja osa suomalaisista alkoivat huomaamaan uuden ilmeen ilmaantuvista artikkeleiden kautta ja pikkuhiljaa ihmiset alkoivat puhumaan siitä. Oli innostusta ja oli myös pelkoakin. Ja piakkoin ilme vaihdettiin. Oliko odotus sen arvoinen? Mutta ennen kuin ilme vaihdettiin, Maikkari päätti tehdä hurjan käänteen ennen kuin muutos tehtiin. Nimittäin 2. lokakuuta vuonna 2005 kello 6 lähtien MTV3 ei ollut ilmettä. Mitä ihmettä oli tapahtunut kanavalle? Anna kun kerron. Jos katsoo myös Maikkarin nettisivuille sinä päivänä, sielläkään ei ollut yhtään ilmettä. Tämä oli tarkoituksellista, sillä tämä virallisesti kerrottiin Maikkarin sivuilla. Tämän ilmeen nimi oli Design of You, jossa simuloitiin televisiokanavaa ilman ilmettä. Tämä ihmetytti ihmisiä, mutta sen tarkoitus oli juuri tehdä sitä. Kun kello oli 6:45 illalla sinä päivänä, jopa mainokset oli muutettu Design of Ilmeen mukaiseksi. MTV3 halusi ihmisten huomioivan kanavan ilmeen muutoksen, ja Design of Ilmeellä se tehtiin. Se oli kanavan ilmeen aika muuttua. Lisäksi tästä ilmeestä uutisoitiin muualla, esimerkiksi niiden omilla nettisivuilla ja Helsingin Sanomissa. Kun päivän lähetykset loppuivat, Maikkarin 4 vuotta kestänyttä Novacon-ilmettä ei enää ollut. 3. päivä lokakuuta vuonna 2005. Ihmiset heräsivät ja huomasivat, että uusi ilme oli otettu käyttöön. Ilmeen suuri muutos oli, että se oli muuttunut todella vaaleaksi. Valkoinen tausta ja harmaat palkit kuvastavat ohjelmatietoja Marko Nybergin rauhallisen musiikin kerran,
Ja kun ohjelmat alkoivat, ihmiset huomasivat 360 kuvakulmaisen kamerakäännöksen. Tämän lisäksi uutisetkin muuttuivat. Ei enää ollut välähtävää uutistunnusta, vaan ne oli korvattu punaisella taustalla ja valkoisilla palkeilla. Uutisten musiikki myös muuttui, ja niiden säveltäjä oli Tuomas Kantilehden. Uutistudio oli vaaleampi kuin koskaan. Ilme oli tosissaan muuttunut vaaleaksi. Nyt jää yksi kysymys jäljelle. Mikä oli Suomen kansan mielipide? No, se oli hieman valikoiva. Osa kansalaisista piti ilmeestä, kuten esimerkiksi Mediaviikko, joka nimesi sen paremmaksi kuin Novakon ilme. Kun taas monet suomalaiset vihasivat ilmettä ja valittivat niistä keskustelupalstoilla, kertoi, että sama ilmeen pystyisi tekemään peintillä. Kritiikki oli suurta, mutta se oli myös melko ymmärrettävää. Kanava ilme oli muuttunut melko yksinkertaisesti kuitenkin. Kuitenkin, mitä jos kerron pari asiaa, jotka ei päässeet itse kanava-ilmeeseen, mutta kuitenkin näkyivät ilmeen aikana? Nämä tässä ovat ohjelmatiedot MTV3 Maxilta, maksulliselta kanavalta, joka aloitettiin pari vuotta alkuperäisen kanavan-ilmeen uudistamisen jälkeen. Voit huomata, kuinka verrattuna Ilmas-kanavalle voit huomata mustan teeman vaaleaneen valkoisuuden sijaan. Tämä tapahtui myös ohjelmamainoksille sekä muille kanava-ilmeen osille. Tämä antoi toki hieman variaatiota, mutta tämä myös kertoo, että ilmettä pystyttiin muuttaa ihan miksi vain tarvittaessa. Tämä toisaalta ei koskaan tapahtunut muualla kuin näillä maksullisilla kanavilla. Ja sitten oli vielä toinen asia. Miten jos kerron, että valkoinen tausta pystyttiin korvaamaan ihan millä tahansa kuvalla? En vitsaile, tässä on ihan tämä ilme erikoisen taustan kerran. Tätä taustaa käytettiin ohjelmamainoksissa, eikä jostain syystä missään muualla. Tuon lisäksi oli joitakin erikoistapauksia, joissa ohjelmatiedot vaihdettiin. Tässä pätkässä on esimerkiksi jouluteemainen ohjelmatietoruutu. Lisäksi välillä paljastui ohjelmatiedot tämän taustan kerran. Tämä taas oli mokaa, mutta se silti kertoo sanomani. Nämä oli ainakin kaksi asiaa, jotka olisi tehty tästä ilmeestä paremmin ainakin minun mielestäni. Niitä olisi voinut esimerkiksi käyttää monipuolistamisessa, aivan kuin Novakon-ilmeissä. Ja tämä tulee myös henkilöltä, jonka yksi lempi-ilmeistä on juuri tämä ilme. Toisaalta tämä voi johtua nostalgiasta, sillä tämä ilme oli aika suuri juttu lapsuudessani. Tämän takia myös monen muidenkin ihmisten lempi-ilme Maikkarilla voi hyvin ollakin tämä. Maikkarin valkoinen ilme oli melko rauhallinen, sekä antoi Marko kotoisen tunteen talvisen valkoisuuden sekä Marko Nybergin kanteletaustamusiikin kerran. Tämä oli mitä Kemistry yritti suunnitella. Loppujen lopuksi tämä ilme kesti noin 8 vuotta, sillä marraskuun 3. päivänä vuonna 2013 MTV3 vaihtoi valkoisen kanavan-ilmeen niin sanottuun alkoilmeeseen. Ja samalla 12 vuotta kestänyt pöllösimä-logo katosi. Se on sitten taas eri tarina. Jos haluat tietää lisää ja tietoa televisiosta, sinä voit katsoa tämän video siitä, miksi kolmas kanava, Makkarin edeltäjä, lähetti vain 2 tuntia päivässä.